Kymijoki. Tämän joen varrella virkistäytyivät Venäjän keisarit ja Ruotsin kuninkaat. Tätä kansallista maisemaperintöä piisaa 204 kilometriä Päijänteestä Suomenlahteen. Vettä virtaa huimaavat 283 kuutiometriä sekunnissa. Sateella tuplat. Tässä sitä kelpaa fiilistellä aurinko- ja tuulivoimalla kulkevalla sähkösurfilaudalla. Silloin tällöin täällä pohjoisessa käy kuitenkin niin, että aurinkoa ei paljon näy. Niihin hetkin on hyvä löytää takataskusta vähän säätövoimaa. Mä oon Aki Linnanahde, perusluonteeltani utelias toimittaja. Mediassa on nykyään aika paljon ilmastoon liittyviä kauhuskenaarioita, ja mä lähdin katsomaan, onks tilanne oikeesti niin synkkä. Ja eihän se ole. Tässä ohjelmassa mä selvitän, miten niitä hiilidioksidipäästöjä vähennetään. Ja koska en ihan aina ollut koulun fysiikan tunneilla hereillä, otin mukaani Janne Käpyleen. Kyllä se on hauska peli. Helsingistä niin se vähän reilu pari tuntia. Täällä on jossain vesivoimala. En tiedä missä se on. Kuusankosken vesivoimala, 500 kuutiota teräsbetonia, 28 kilometriä kuparikaapelia, 3 huimat 100 tonnia painavaa 12 megawatin Kaplan turbiinia, jotka tuottaa käsittämättömät 180 gigawattituntia sähköä. Eli sähköt Kouvolalle ja siitä vielä ylikin. Tältä tää siis näyttää sisällä. Pekka Pollari, sä tiedät tästä paikasta kaiken. No joo. Lähdetään liikkeelle siitä, että mikä toi on. Toihan on tuo meidän peruskorjattava koneyksikkö. Että tässä Kuusankosken laitoksella niin me ollaan peruskorjattu jotain 3. koneyksikkö. Nyt on 2 menossa ja ensi vuonna jatketaan tuohon 1. koneyksikköön. Kaplan turbiini siellä yhdistettynä akselilla tahtigeneraattoriin. Tuohan näyttää tuollaiselta niinku pärekorilta mun silmään. Miten tätä huolletaan? No normaaliaikanahan huollot on aika vähäisiä. Ihan tämmöisiä tarkkailuja, öljyjen vaihtoja, tällaisia pienempiä. Esimerkiksi tämä meidän juoksupyörä tässä on vuosimallia 48. Eli Paasikivi oli presidentti, kun toi on tullut tuohon. Se on juurikin näin. Ja Kekkonen sen jälkeen. Aika pitkään. Juurikin. Vesivoimahan on hirvittävän tärkeä Suomelle. Nykypäivänä, kun tuulivoimaa tällaista on tullut lisää, niin se säätövoiman merkitys korostuu vaan. Mietipäs asiaa tällä tavalla, että nyt tuulee kovaa. No nyt tuulee, joo. Joo, ja hetken päästä ei tuule. Mistä sä löydät sen sähkön siihen? Koko ajan, jos kulutus on tietty ja tuulivoima vaihtelee ees taas, Joo. niin tällä vesivoimallahan pystytään niitä tuulivoiman vaihteluja hyvin pitkälti kompensoimaan. Sä tiedät, kun on topparit jalkapallossa. Semmonen luotettava tyyppi pitää sen homman kasassa. Niin tässä on vähän kyse siitä samasta. No se on juurikin näin, että kyllä vesivoima on luotettavaa. Aattelepa Fillarin Dynamoa. Kaikki 3 turbiinia uusitaan ja generaattoreita modernisoidaan. Voimalaitoksen hyötysuhde paranee noin 6 prosenttiyksiköllä 94%, ja turbiiniteho kasvaa 19% noin 37 megawattiin. Täällä sähköntuotannon arvioidaan kasvavan 180 gigawattitunnista vuodessa noin 195 gigawattituntiin. Se on sähköt Kouvolalle ja vähän ylikin. Maailman suurin vesivoimala Hubén maakunnassa jauhaa 34 turbiinillaan sähköä 100 terawattituntia vuodessa, eli Suomen vuosittaisen sähkönkulutuksen verran. Altaassa on vettä parhaimmillaan 39 miljardia tonnia. Massa on niin valtava, että se hidasti maapallon pyörimistä, minkä vuoksi päivästä planeetallamme tuli 0,06 mikrosekuntia pidempi. Täytyy sanoa, Pekka, että vähän näkyy ajanpatina tässä. Eikö näy, että nyt on siirrytty tähän näyttöpäätetyöskentelyyn, että täällä nyt ei ole yhtään mittaria. Niin. Että kaikki, katsot tuolla mitkä on nuo vanhat mittarit, niin ne on jo elämänsä ehtoopuolella eli romulavalla. Kauhea määrä lukemia. Siellä on insinöörinappi, siellä ei mikään toimi. Pitää antaa salasana ekana. Että ihan hyvin voit ropata. Onko insinöörinappi se, että insinööri ei tule sotkemaan? Juurikin. No niin, mä ymmärrän. Me ollaan kaukokäytetyssä laitoksessa. Ei täällä ole kuin kunnossapitokaverit. Ja ajo tapahtuu, kato muualta sitten. Tämäkin järjestelmä on jäämässä jo vanhaksi ja tuossa on uusi järjestelmä tuossa vieressä. Muistatko suunnilleen miltä vuodelta toi aparaatti voisi olla? Toi on tullut joskus 85, 86. Mä itse tulin 86 tänne, niin Kyllä sä oot paremmin säilynyt. kiitos. Tavallaanhan tällaisen vesivoimalla mahdollistaa aika yksinkertainen juttu, eli vesisade. Aurinko haihduttaa meristä vettä, jotka sitten satelee tuulen kuljettamina ylängöille ympäri maailman.
Sieltä vesi valuu takaisin mereen ja siinä matkalla voi hyödyntää vedenpinnan korkeuserosta syntyvää potentiaalienergiaa. Ja nytpä juolahti mieleen, että tätähän voisi vaikka demoilla. Vesivoimalan toimintaperiaate on varsin yksinkertainen. Tarvitaan vettä, tarvitaan turbiini ja sitten ei muuta kuin vettä myllyyn. Näin se homma toimii vesivoimalassa. Tässä on Pelton turbiini. Kuusankosken vesivoimalassa käytettiin Kaplania, mutta tämä on Pelton. Ja nyt mä haluan nähdä, kuinka paljon Peltonilla saadaan sähköä aikaan. Janne! Terve! Voitko jeesata? Totta kai! Vesivoima siis syntyy veden korkeuserosta. Ja tässä ei varmaan kenellekään tullut yllätyksenä, kuka sitä vettä taas saa roudata. Vesivoima muuten tuottaa sähköä aika yksinkertaisella kaavalla. Putouskorkeus kertaa veden virtaama. Ja on siinä pari muutakin muuttujaa. Kuningas on siellä omalla valtaistuimella. Täällä on ihan mukava. Niin varmaan onkin. Nopeamminhan tää tietysti menisi, jos olisi enemmän käsiä. No niin, loistavaa. Mä vaan kaada. Monta sämpäriä me tarvitaan sinne? Aika monta. Tässä nyt syntyy potentiaalienergiaa. MGH, massa kertaa maan vetovoiman kiihtyvyys kertaa korkeus. Lasketaanko 3? Lasketaan. 3, 2, 1. Hei! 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 Nythän mä voin sitä mun jetboardia lataa tällä. No ei valitettavasti Miksei? kyllä, että jos haluaisit sille edes ihan pikkupyrähdyksen tehdä, niin saisit kantaa tonne vettä kyllä koko päivän. En kanna. Kyllä se Kuusankosken vesivoimalaitos pelittää aika paljon paremmin. Lurpahti. Sanoit sä lurpahti? Sano. No sehän oli valaisevaa touhua. Takaisin Kuusankoskelle. Pekka, mikä tää nyt sitten on? Se on toinen meidän päämunteista. Pääasiallinen tehtävähän on tehdä se, että 10 kilovoltista 110 kilovolttia. Aha. Saa sitä 10 tuonne meidän KIS-laitokseen ja siitä WinGridin Onko se KIS-laitos täällä? Gas Insulated Switch. I was made for loving you. Siinä on, kato se vanhus. Niin tää on nyt vielä sieltä niinku Joo, tää on sitä vanhaa tekniikkaa, että tää on matalapainekone. Aha. Siinä on vielä se öljytäytteinen napa, eli se juoksupyörä. Siinä on, kato siinä juoksupyörässä, niin on pyörästi kuutioöljy. Joo. Ja sitten tuolla kun mennään tuonne hetken matkaa sinne kolmoskoneeseen, niin kato siinä juoksupyörässä on vaan vesi. Eli niin sanottu vesinapa. Se on sitten ympäristöteknisesti paljon parempi. Ei saaks mä kysyä mitä noin on? No siinä on vanhoja pultteja. Juman kautta, laitetaanpa isoa massaa liikkeelle. Tämmönen joki ei ole ainoa tapa tehdä vedestä sähköä. Maailmalla tehdään sähköä esimerkiksi vuorovettä hyödyntämällä. Siinähän isot vesimassat liikkuu ja se taas passaa energian haalijalle. Uusia tekniikoita tähän kehitellään koko ajan, mutta toimiviakin voimaloita maailmalta löytyy. Taas viedään Linnanahteen poikaa mukavuusalueen ulkopuolelle. Pekka päätti näyttää tunnelin, jossa vesi kulkee turbiinille. Onneksi tää on tyhjä. Aika ahtaat portaat. Tää on nyt se tunneli, missä vesi kulkee. Joo, niin sanottu imuputki. Okei. Imuputki ja tossa on Kymijoki meidän takana. Me ollaan pyöreästi 9 metriä syvällä. Mä vaan kysyn nyt, että mä teen mitään väärää tässä, mutta jos toi murtuisi, niin tää meidän vajaa 10 hengen ryhmä tässä, jotka on kuvaamassa tekemässä töitä, niin Joo, ei mitään sanottavaa. Ei me keritä kaikki äijät yhtä aikaa tuohon luukulle. Eikö tää vesi nyt, mitä täältä tulee, niin se tulee sieltä Kymijoesta koko ajan? Joo, tää on vuotovettä, kato. Tähän pikkasen tuo luukku vuotaa. Siinä on melkoinen paine, kato 9 metrin syvyydessä. Kuuluu asiaa. Kyllä. Paljon tässä on sitten tavaraa välissä? Se on semmonen 25 senttiä. Ei sen enempää. Ei oo, mutta tämähän on tarkkaan laskettu. Kyllä se täytyy Pekka uskoa, siis täältä todellakin tulee vettä. Tuntuu itse asiassa vähän hurjalta ajatella, että 25 senttiä ja tuolla on Kymijoki. Niin kuin tavallaan koko ajan noin lähellä. Ja se myös muuten kuuluu. Onhan paikka. Joo. Lähdetään kattoo tuolla ylhäällä sitä juoksupyörää. Onhan mielettömän kokoinen. Tää on vähän niinku, voisiko sanoa niinku valtamerilaiva, potkuri tai joku tällainen. Se on juurikin niin. Tää painaa 36 tonnia.
Ja tää pyörittää nyt sitten? Joo, se pyörii pyöreästi 100 kierrosta minuutissa ja pyörittää sitten kato generaattoria. Tämähän on se voimakoneen tärkeä osa. Jos katsotaan nyt 2000-luvun konetta, niin se kun lasketaan tietokoneella ja tämä siiven muoto on ihan erilainen uusissa koneissa. Millainen se on sitten? Se on, miten nyt sanois, slangilla vänkkyrä. Okei. Tosiaan tästä reiästä menee 150 kuutiota vettä sekunnissa. Tämähän on 9,5 megawattia pystyy tämä kone tekemään sähkössä. Ja jos niin ajattelee vanhakantaisesti tätä, niin muistelen, että tuolla kilvessä lukee niin 11 500 hevosvoimaa. Pekka, mielenkiintoista. Nyt on pakko sanoa, että radiojuontaja vähän jännittää. Tiedätkö niitä? Okei. Mä haluan poistaa. No lähdetään menee. Kiitos. Kuusankoskella hyvin palvelut turbiini on tehty sen aikaisilla työkaluilla ja on siksi aika kirveellä veistetyn näköinen. Uusi turbiini mallinnetaan ja tehdään pienoismalliksi ja siksi siitä onkin saatu muotoilemalla paljon tehokkaampi. Jaahas, kuinka se sattukaan, että olin just toisaalla, kun tämä uusi juoksupyörä tuli paikalle. Onneksi näillä työntekijöillä on nostureita ja osaamista turbiinin paikalleen asennukseen. Iso hommahan tällainen vaihto on, mutta toisaalta ei tarvi kovin usein tehdä. Aika köykäisesti tollanen 30 tonnia painava potkuri solahtaa paikalleen. Nyt näyttää vähän siltä, että Joo, tässä tullaan on, pois sieltä 40-luvun lopulta. tullaan ja mennään takaisin 2000-luvulle. Joo. Kun kurkkaat tonne, niin siellä se pyörii uutukainen kone. Kuinka kauan näitä on tarkoitus sitten pyörittää? No se seuraava 50 vuotta ainakin. Niin. Joo. Tää on nyt uusittu! Ennen se oli 9,5 megawattia, nyt se on 11,5 megawattia! Kato minkä kokonen! Älytön! Aivan uusi! Lopulta Pekka keksi, että mullekin on oikeita töitä. Meikäläisen tehtävä on, että voimalan yläpuolinen välppä ei tukkeudu. Eli tavallaan pelastan koko voimalan toiminnan. Juuri oikea homma meikäläiselle. No niin. Näet sä istuu siihen? Joo. Hei uittopoika, Tämähän menee ihan hirveet vauhtia. Otas kyytiin se sieltä, nosta pois. Voimakas tömpsäys. Taitaa puota. Upsis. Lyö keskelle. No niin, hyvä. Noin. Älä putoo nyt enää siitä. Kyllä siltä uittomies tulee, jos ikä riittää. Tuli vaan mieleen, että jos virta veisi meikäläisen tonne mukana, niin mihin mä niinku menisin? Sitten jos sä menet sinne 2,5 metrin syvyyteen, Joo. niin sit sä jäät tuohon väläppään kiinni. Tännehän tulee vaikka mitä. No voin kuvitella. Et se parhaillaan on tullut sohvakalusto. Sitten on niitä elämän varjopuolia, että muutama. No niin kai tietty. Kyllä, eiköhän hei, pannaan tämä homma niin poikki ja kahvitauko. Onko keksi? Harmi, ettei ole enää niitä puhelinluetteloita, missä olisi voinut niinku titteliä olla nimi, numero, Aki Linnanahde, uittomies. On muuten kova sana Kouvola-yössä. On se ihminen aikaepeli. Tämäkin koko systeemi on kehitetty jo ennen kuin hiilidioksidipäästöstä edes tiedettiin. Ja tämä vähentää niitä vieläkin. Kymi on kylmää! Vesivoimaakin siis kehitetään koko ajan ja melko uutena kentälle on ilmestynyt aaltoenergiaratkaisut. Joku siis chigaili aaltoja ja tuumi, että eikös tollakin voisi tehdä energiaa. No voihan sillä. Se vähän ihmetytti, että näitäkin systeemejä kehitetään Suomessa, vaikka eihän täällä nyt edes ole kunnon aaltoja. Mut kai se vaan on tärkeintä, että sitä virtaa tulee. On kyllä vaikuttavan näköinen tää Kymijokikin. Tuommoinen 1/5 Suomen kaikista sähköstä, niin se tulee näistä joista. 90% tästä joesta saadaan hyödynnettyä sähköksi. Sellainen sanonta mulla on jäänyt mieleen, kun Kymi on kylmää. Mut kyllä se näköjään Kymi on myös energiaa.